Kerrotko, kuka sinä olet? Minä olen Maria Pudas. Olen kuullut, että sinä harrastat käsitöitä. Kerrotko niistä? Jaa, käsityöt on minulle todellakin tärkeä harrastus. Kiva, että olet kuullut siitä. Mikä tekee sinulle käsitöistä tärkeän harrastuksen? Ihan sinällänsä, että huomaa saavansa aikaa jotakin kaunista. Siihen saa kulumaan hyvin aikaa. Koko se prosessi alkaen siitä, että päätät tehdä jotakin ja siihen, että sä hankit ne tarvikkeet ja mallin ja sitten teet sen itse sen työn, niin se on aika pitkä prosessi ja se on kaikella tavalla semmoinen voimaannuttava. Ootko sä aina tehnyt käsitöitä? Kyllä mä oon aikuisikäni tehnyt, että mä oon aikaisemmin ollut erikoistunut sukkien neulomiseen ja siinä niin kuin kehitellyt monenlaisia malleja, mutta nyt mä olen sitten saanut laajentaa tätä repertuaria, että syntyy muutakin kuin sukkia. Mä oon kuullut kuitenkin, että se sun käsityöharrastuksesi on vähän niin kuin lisääntynyt tässä viime vuosina. Kerrotko siitä, mikä sai sut niin kuin tekemään enemmän ja enemmän? No, se johtui varmaankin siitä, että mulla oli enemmän ja enemmän vapaa-aikaa. Että aikaisemmin, kun mä olin töissä, niin suuri osa päivästä kului tietenkin siellä työelämässä ja minulla oli perhe, mies ja lapsi. Mutta sitten kun jäin eläkkeelle ja samanaikaisesti mieheni äkillisesti kuoli ja tytär oli muuttanut pois kotoa omaa elämäänsä, niin huomasin, että minulle jäikin tosi paljon tyhjää aikaa, jolloin mä en oikein tiennyt, mitä mä tekisin. Ja tästä tuli minulle jonkunlainen semmoinen pelastava oljenkorsi, että sain niin kuin jotakin järjestystä elämään ja ohjelmaa ja aikataulua. Teetkö sä käsityötä kotona vai onko sulla joku tietty paikka tai yhteisö, mihin sä menet tekemään? No, pääasiassa se tapahtuu niin, että on tietty paikka. Sotkamon kunnassa on erinomaisen hyvät mahdollisuudet tehdä kaikenlaisia käsitöitä. On kansalaisopiston opintopiirejä, jossa kudotaan, opetetaan kankaan rakentaminen ja kutominen. Samoin siellä on tämmöisiä ompelupiirejä ja nahka, turkisompelupiirejä, kymmeniä eri kursseja. Ja ne kurssit ovat kyllä todella tärkeitä. Paitsi että siellä oppii tekemään käsillään, niin siellä tapaa ihmisiä, jotka ovat samoista asioista kiinnostuneita. Oletko sinä löytänyt uusia ystäviä sitä kautta? Kyllä. Se on aivan uskomatonta ollut, että kun minäkin olen nyt muutaman vuoden vasta Sotkamossa tällä tavalla ympäri vuoden asunut, niin ne ihmiset kaikki oli niin kuin vieraita vielä viime syksynä. Mutta mikä on luontevampi tapa tutustua uuteen ihmiseen, kuin että tehdään yhdessä jotain. Että sieltä on löytynyt kyllä todella mielenkiintoisia uusia tuttavia, ystäviä. Mitä sinulle, jos ajattelet kokonaisuutena nyt tämä käsityöiden tekeminen, niin mitä se sinulle merkitsee sinun elämälle tällä hetkellä? No, tällä hetkellä se antaa kyllä tämmöistä rytmiä, aikataulua, jotenkin entisessä elämässäni elänyt kellon kanssa ja lukujärjestyksen kanssa, niin minulla on tämmöinen tarve aikatauluttaa elämäni, vaikka mä yritän siitä kyllä oppia pois, mutta kyllä joka päivällä pitäisi olla jotain tärkeää tekemistä, niin näillä töillä mä oon kyllä saanut sen aikaan, että ne on minulle tärkeitä. Ja sitten samalla tulee aina sovittua, että tavataan siellä ja joku tapaa siellä sitten niin kuin ihmisiäkin. Että ei se ole ainoastaan se,
sen ihan sen työn loppuun saattaminen, mutta siinä niin kuin hoidetaan sitten näitä tämmöisiä monia tärkeitä ihmissuhteita samalla. Voisitko suositella tällaista toimintaa ystäville, jotka eivät harrasta vielä käsityötä? Voin suositella ja olen suositellutkin ja suorastaan ylistyspuheita pitänyt. Ja olenpa joitakin saanut matkaankin, että se on ollut kyllä mukavaa, kun joku oppii sukan kantapää tekemään, miten riemuissaan se sitten laittaa viestiä, että nyt mä oon valvellut, nyt mä osaan sen. Hyvä. Kiitos. Haluatko sanoa jotakin muuta vielä käsityöharrastuksesta? Kiitos. Minä oli oikein mukava, kun sain kertoa näistä mielipiteistäni. Ja minulle ainakin tämä on ollut todella tärkeä, että en tiedä millä muulla toiminnalla olisi voinut saada näin myönteisiä ja positiivisia kokemuksia kuin tälle.